Moro moro, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä tänään me esitellään mun uusi KTM. Elikkäs mun nimi on Juhon Mopovideot 2.de, linkki löytyy tuolta biosta. Ja tänään vastataan 5 kysymykseen KTM:stä. Ensimmäinen kysymys, miksi KTM? No yksinkertaisesti sen takia, koska KTM on paras. Kasa turhia muttereita, eli just hyvä mulle. Seuraava kysymys, miksi 5 satkua eikä esimerkiksi 4,5, 3,5? Sen takia, että tähän laitetaan niin paljon rahaa, että totta kai ostetaan se top of the line, paras mahdollinen mitä vaan saa, eli 500. Sitten on kysytty, että miksi mä oon käynyt ajamassa tällä, niin Tää rakennetaan siis supermotoks, ja sitäkin voi käydä seuraavassa mun kanavalla. Tää pidetään puhtaana siihen asti, että pääsee kadulle ajamaan. Ja hyvä keli. Sitten on kysytty, että teenkö mä tästä supermoton, ja todellakin teen. Tähän tulee mustasiniset vanteet, ja uusi tarrasarja ja katesarja, ja kaikenlaista pientä bling blingiä sinne sun tänne. Akrapovikin koko putkisto. Sitten kaikkea pientä hilpettä sinne sun tänne. En nyt tässä ole luettelee mitä kaikkea tulee. Viimeisenä kysymyksenä, että oliko KTM kallis, niin kyllähän tää sillain niin kuin rahaa maksaa, että ei näitä nyt niin kuin ihan joka päivä kehtaisi ostella, mutta sitten on kysytty sitäkin, että miksi ostin uuden enkä käytettyä, niin uudessa vaan on se luotettavuus, että tietää ihan just tasan mitä tälle on tehty ja mikä tämän pyörän historia ja saa ihan itse ryypätä ja ei löydy mitään patentteja mistään, ellei itse tee niitä. Ylipäätään niin kuin vaan sen luotettavuuden takia ja sen, että siellä on kaikki miten niin kuin kuuluisi. Mä oon valmis maksamaan sen ekstra hinnan siitä, että mitä käytetty maksaa ja kun käytettyjä hinnat on niin pilvissä siihen nähdään, että kuuden saa johonkin rahaan, niin tää on vaan järkevämpi mulle kuin käytetty. Sellainen video tällä kertaa. Käykää tilaa mun kanava tuolta noin, tai tuolta, tai tästä. Mun kanavalta näkee projektia, kun se etenee vähitellen. Kertokaa mihin päin Suomea tai vaikka ulkomaille pitäisi lähteä tällä näin. Onks se siinä? Tilaa Juhiksen kanava. Mä unohdin, mitä mun piti sanoa, mutta... Mä olisin sun kanavaa ja tänään vastataan 5 kysymykseen kotonista. Laitatko sä sen sillä lailla tonne? Ei se pysy.